mä ehkä aloitin pikkusen liian kovaa. Viimeiselle viikolle ollaankin sitten laitettu yllätykseksi tosta semmonen kuin pitkät ylämäät. En oo tehnyt korkeilla noin pitkiä koskaan. Päätin sitten tehdä silleen, että okei, nyt jätetään kaikki pois, enkä ollenkaan treenaamassa. Tästä lähtee meidän viimeinen täysiviikko täällä Amerikan harjoitusleirillä. Viime viikko oli aika kova treeniviikko ja mulla tää maanantai onkin nyt sitten aika kevyt silleen treenillisesti, että käyn vaan yhden lenkin ja siihen päälle sitten tulee liikkuvuutta ja lihaskuntoa. Ja meillä eilen oli semmonen vähän erikoisuus, että keskisuomalaisen toimittaja kävi siis täällä tekemässä meistä juttua lehteen ja otetaan nyt sitten tuossa aamun lenkillä sitä varten sitten vielä kuvaa sitä juttua varten, että semmoisella suunnitelmalla lähdetään tähän viikkoon, tai siis tähän maanantaihin, ja tervetuloa vlogiin. Tulin tähän ulos vähän tunnustelemaan, että tarkenneeksi täällä pelkästään näin. Vähän siinä ja siinä. Tästäkin on tulossa aika kova viikko ja tulee ihan tarpeen, että tää alkaa tämmöisellä kevyellä päivällä, että mä tein tämmösen kevyen lenkin ja pidin siinä pari tämmöistä liikkuvuuskoordinaatio taukoa sitten ja vitsi täällä tuulee siis. Huomiselle on luvattu tosi huonoa säätä. Sieltä se tuuli toi nyt sitten taas tämmösen talvikelin tähän tiistaihin ja kaikki muut oli sen verran pehmeitä miehiä, että ne lähti tonne salille sitten juokseen matolle, mutta mä ajattelin, että eiköhän tossa ole ihan hyvä juosta, vaikka on vähän kylmä, niin tää tie ei kuitenkaan millään tapaa liukas, niin tässä on ihan hyvä juosta. Jos nyt sääennusteisiin on luottaminen, niin tää pitäisi olla kuitenkin viimeinen tämmönen talvipäivä, että loppuviikosta sitten lämpenee. Tuuli on täällä sentään tyyntynyt verrattuna eiliseen, mutta ei tässä nyt ihan 100% vakuuttunut, että oliko tää nyt oikein päätös tulla tähän verrattuna siihen, kun muut lähti tonne salille. Ei tässä nyt ihan 100% vakuuttunut, että oliko tää nyt oikein päätös tulla tähän. Ohjelmassa on tänään tosiaan 2 kilometrin pätkiä tässä aamupäivässä ja nythän täällä paistaa aurinko aika kivasti, mutta tuuli ylti pikkusen, että tässä nyt kun on auto käytössä, niin miettiin silleen, että jos sitten ajaa aina sen palautuksen aikana takaisin tänne lähtöpaikkaan, sitten lähtee takaisin myötätuuleen juoksemaan, niin se voisi olla ihan kiva rattori tähän näin. Happu ihan ok ja välissä tuntuu, että tulee myötätuuli niin vahvasti tuolta takaa, että ihan hyvä, että tehtiin tämmöinen ratkaisu, että ajaa nyt sitten takaisin tonne lähtöpaikalle. Ehkä pikkusen venyy toi, että pikkusen tulee pidempi palautus, mutta ei kuitenkaan mitenkään paljon. Menisi niin puskemiksi tuohon vastuulle sitten. Homma jatkuu. Ajettiin tänne Cottonwoodiin vähän huonoa säätä karkuun tekemään tää iltapäivän treeni. En tiedä kuinka hyvin onnistuttiin, koska ei täälläkään mikään lämmin ole. Yleensä se on ollut aika takuvarma teepaita keli täällä
Cottonwoodissa, mutta nyt on sitten täälläkin aika koleeta. Ja tuuli on aika kova, että teki alkulämpän, niin on taas ihan semmoinen hyvä fiilis lähteä tekemään treeniä, kun vähän sai lämpöä tosiaan. Mutta tähän kun tultiin, niin oli vähän semmoinen fiilis, että pikkusen meinaa niinku huumori loppua tähän koleaan säähän. Mutta nyt on taas ihan hyvä fiilis tosiaan, kun sai alkulämpössä vähän verta virtaamaan. Tänään kertyi taas semmonen vajaa 30 kilsaa juoksua. Tuntee kyllä juokselta tämmöisen treenipäivän jälkeen, mutta oli kyllä hyvä treenipäivä, että aamupäivä ja iltapäivä molemmat niin VK-treenit onnistui silleen hyvin, että nyt huomenna on sitten vähän kevyempi päivä ja torstaina sitten taas vähän kovempaa. Ja tässä nyt oikeastaan leiriä on jäljellä silleen enää niin kuin torstai ja lauantai niin kuin kovempia treenipäiviä, että niistä kun selviää, niin sit voi sanoa, että leiri alkaa olemaan voiton puolella. No niin, päivän treeni tehty. Kävin juokseessa 12 kilsaa. Tää on meillä kaikilla vähän helpompi treenipäivä, niin keksittiin sitten tähän iltapäivään pientä aktiviteettia. Tehdään nyt silleen, että ei puhuta tästä meidän aktiviteettikohteesta sen enempää, niin pysytään YouTuben sääntöjen sisällä. Mutta sanotaan silleen, että ainakin omaan korvaan kuulostaa semmoiselta aika amerikkalaiselta tavalta viettää keskiviikko-iltapäivä. Tänään ohjelmassa 10 × 150 metriä, semmonen nopeuskestävyyssarja. Samanlainen setti kuin minkä tein viimekin vuonna täällä Amerikassa. Pikkusen ehkä jotenkin pää on vähän semmonen raskas tossa, että vaikka nukuin silleen ihan hyvin viime yön, niin silti jotenkin pikkusen semmonen väsynyt fiilis. Oli ihan kiva vedellä 150 tuossa aamulla. Siinä oli sen verran myötätuulta, että tuli ihan hyviä vauhteja siinä, mutta muuta tosiaan semmonen ihan vahva sarja sitten sitä lopulta muodostui, vaikka tosiaan sanoin silleen, että alkuverkossa vähän oli semmonen väsynyt fiilis. Ja ehkä se väsynyt fiilis vähän jatkuu tässä iltapäivässäkin, että tein tosiaan nyt semmosen kevyen VK-setin vähän niinku tasapainottamaan aamupäivää. Ja vähän oli semmonen laiska askel, mutta siis hapot ja tämmöiset niinku aika alhaiset, mitä niinku haluttiinkin, että tää varmaan just palveli just sitä, mitä toivokin, että silleen niinku tasapainotti ton aamupäivän. Ja ai että on kyllä kiva keli, että tää meidän Ankkalammen tie antaa kyllä nyt parasta. No niin, ollaan menossa tässä nukkumaan ja katsotaan. Mullahan oli viime yö ihan hyvä, mutta ehkä se Topillakin olisi vähän parempi. Herran eikä kun tosta näkyy ja on revitty palohälytys katosta. Kun tultiin tänne kämppään, niin täällä vissiin oli 3 vai 4 palohälytä piippasi aina muutaman minuutin välein. Eli se rupesi sitten 4. viikolla tapahtumaan myös meidän huoneessa. Ja... Joo, se rupesi pitämään semmoista tuommoista noin piipitystä tasaisesti. Ja... Aivan. Katoin sinne toiselle puolelle, Joonas nukkuu kyllä sikeitä ja itse yritän repiä katosta noita piuhia irti, mutta... Mä en herännyt ollenkaan. Aamulla kuulin vasta silleen, että semmonen keissi. Kaikista hauskinta oli se, että vaikka tästä repii tän patterin irti, niin silti se jatkoi muutama
hetken vielä piippaamista, niin se oli semmoinen epäuskoinen hetki, mutta... Siinä 3 aamuyöstä vai monelta se oli. No, mutta ehkä nyt sitten uudella paremmalla onnella sitten tähän yöhön. Kotipaluaika lähestyy. Päivän ensimmäinen lenkki tehty. Käytiin tuossa yliopistolla syömässä ja tultiin tähän viime vuonna hyväksi todettuun parturista siihen päälle. Meillä alkaa kotiin lähtö lähestymään, niin halutaan olla edustavan näköisiä, kun palataan kotiin. Taisin mainita vlogillekin siitä, että tää Flagstaff on tosiaan kiva paikka. Täällä on niin monia eri juoksureittejä, mutta mä en tiedä kuinka hyvin tää meidän treenaaminen kuvastaa sitä, kun 85% kaikista meidän juoksuista tehdään tällä samalla Ankkalammen tiellä, mutta tää on hyväksi todettu ja tää on ihan lähellä tätä meidän kämppää, niin mikäpä sitä hyväksi todettua muuttamaan. Tän lausuna ainakin pystyy Topi allekirjoittamaan. Englantilaisten termein Kenyan Road. Joo, Kenyan Road. Eli niin. Tonne ja takaisin. Niin. Leirin viimeisen kovan treenin aika, että niin kuin tuossa vähän jo aiemminkin puhuin, niin tämähän on nyt vähän semmonen, että tästä kun selviää, niin sitten alkaa olemaan voiton puolella, mutta jos olisi Jos olisi ohjelmassa nyt vielä 3. kertaa putkeen ne lyhyet 200 metrin mäet, niin mä olisin aika luottavainen siihen, että joo, kyllä täältä tulee hyvin menemään, mutta viimeiselle viikolle ollaankin sitten laitettu yllätykseksi tosta semmonen kuin pitkät ylämäät, että naiset on vetänyt joka viikko tässä pitkiä mäkiä ja mä tuun nyt tähän samaan paikkaan tekemään treenin sitten, että 500 metrisiä mäkiä. En oo tehnyt korkeilla noin pitkiä koskaan, että se vähän nyt tässä pistää vähän jännittämään, että kuinka tää treeni tulee menemään, mutta pistetään kaikki peliin. Oli onnistunut treeni. Tein nyt 8 kertaa sen noin 500 metriä ylämäkeen. Siinä oli optiona vähän, että teinkö 8-10, niin siinä 4 jälkeen mä vähän huomasin, että mä ehkä aloitin pikkusen liian kovaa kuitenkin, vaikka mä yritin aloittaa rauhassa, kun tiesin, että mahdollisesti olisi tekemässä sen 10, että se on pitkä sarja, mutta se oli ehkä se mäki oli just alusta sen verran loiva, että vaikka siihen tuntui, että meni tosi tavallaan helposti, niin sitten kun se lähti jyrkkenemään, niin sitten se helppo vauhti ei enää ole ehkä ollut niin helppoa enää, että se alkoi pikkusen sinne kasaantumaan sitten sinne loppua kohden, mutta siis 8 kuitenkin tein ja oli silleen kyllä se 8 minkä tein, niin oli kyllä ehjä ja semmoinen onnistunut veto, että hyvin onnistui ja nyt on sitten tosiaan kovat treenit tehty tällä leiriltä, niin lähdetään vaan palauttelemaan ja odottelemaan sitä, että päästään Suomeen sitten.
Okei, pikku update nyt tähän kohti. Tässä on nyt pari päivää kulunut tuosta sunnuntaipäivästä ja siihen sunnuntaihin asti kaikkihan tässä leirillä meni tosi hyvin. Mutta sitten maanantaina mä heräsin semmoiseen fiilikseen, että niin kuin tosi jotenkin raskas päivä. Vähän semmoinen niin kuin fiilis, että nyt mä oon tulossa kipeäksi. Päätin sitten tehdä silleen, että okei, nyt jätetään kaikki pois, että en käy ollenkaan treenaamassa. Missään vaiheessa mulla ei noussut kuumetta ja mä pidin vielä tämän tiistaipäivän myös sitten täysin lepopäivänä ja varsinkin tämän tiistai-aikana alkoi niinku virkistymään takaisin ja tällä hetkellä mulla on niinku taas semmoinen niinku, tuntuu ihan normaalilta olo. Mä oon tavallaan tosi iloinen siitä, että mä tein sen päätöksen, että en lähtenyt niinku silleen, että no jos mä nyt pikkusen vaan käy kevyesti lenkillä, vaan pidin sen niinku ihan täyden levon, mikä niinku varmasti tuossa kohti oli se, mitä niinku kroppa tarvitsi ja ehkä sen, minkä niinku signaalin kroppa antoi, että tavallaan kun on ollut se kova rasitus ja kova leiri takana, niin se meni ehkä just sitten sen verran yli, että sieltä niinku kroppa sanoi silleen, että hei nyt niinku on oikeasti pidettävä easy. Jotenkin musta tuntui, että ei niinku välttämättä ollut mikään semmoinen niinku tauti. Eihän tästä nyt oikein tiedä, että onko tämä joku tauti vai ei, mutta siis kuitenkin otettiin varmuuden vuoksi silleen, että mä tulin tähän meidän yhteen vapaana olevaan makuuhuoneeseen silleen, että eristäydyin vähän muista. Toki se nyt ei ole mikään ihan ideaalitilanne, että menee tolleen yli, että tää oli tämmönen pieni takaisku tähän leirin loppuun. Tämmöistä se vähän on tää urheilijaelämä, että eletään siinä rajoilla sitten, että mitä se keho pystyy ottamaan vastaan. Mutta tosiaan toivotaan, että tämä positiivinen suunta tässä nyt jatkuu ja matkustus ja kaikki menee hyvin, niin pystyy sitten taas normaalisti jatkamaan Suomessa ja näin. Että joo, kiitoksia kun olet katsonut vlogin tänne asti. Paina tykkäys ja tilaa kanava ja nähdään seuraavassa vlogissa. Kiippari kuittaa.